Jokaisesta Noin viikon uutisten jaksosta jää käsikirjoituksessa aika paljon ylivitsejä. Ja me ollaan tavattu koota niitä sellaisen osion nimeltä Syystäkin ylijääneet vitsit. Ja tällä kertaa siis niitä tämän koonin tulee teille kertomaan meidän käsikirjoittaja stand up -koomikko Anders Helenius. Antaa Andersille meidän käsikirjoittaja. Salaman isku tappoi poroja Pohjois-Norjassa, 300 poroa. Mm. Me lähdettiin sitten kehittämään lisävitsejä vielä. Että porojen huono onni jatkui, kun tällä viikolla kerrottiin, että Janne Kataja on uuden TV-ohjelmansa kuvauksissa nuollut elävän poron kiveksiä. Kyllä. Juuri tulleen tiedon mukaan ensi vuonna Napapiirillä Rovaniemellä joulupukin pajassa nähdään Petteri Punakuonon lisäksi Janne Munakuono. Janne Kataja oli kommentoinut tätä sanomalla upea elämys. Juuri tulleen tiedon mukaan Poro kommentoi pettyneenä asiaa sanomalla Kataja antoi ymmärtää, mutta ei ymmärtänyt antaa. Sitten me tilataan paljon kuvia. Se meidän järjestelmä toimii niin, että me kirjoittajat keksitään joku kuva, mikä tänne pitäisi tulla. Ja sit toiset kuvatiimi tekee sen. Toiset. Mutta se kuvatilaus, mitä me ollaan, joku meistä on tehnyt, on tällainen kuva, kaksoispiste, Juha Mieto mahdollisimman raukeena. Sitten mä mietin, mikä helvettiä tää on, miksi me ollaan tilattu tämmönen kuva. Sitten mä muistin, muistatko sä mikä se oli? Se oli juuri tulleen Miedon mukaan. Suomalainen hymyilevä mies-elokuva on ennakkosuosikki sekä parhaan ulkomaisen elokuvan että parhaan kuvauksen Oscarin saajaksi. Elokuva kertoo suomalaisen nyrkkeilijän Olli Mäen tappiollisesta MM-ottelusta Davy Moorea vastaan. Davy Moore tunnettiin Suomessa aikanaan nimellä Musta nukuttaja. Juuri tulleen tiedon mukaan samalla nimellä tunnetaan nykyisin koomikko Bill Cosby. Rallin MM-sarja aiva Jari-Matti Latvala on voittanut Meksikon MM-rallin. Juuri tulleen tiedon mukaan tortilla tavataan. Juuri tulleen tiedon mukaan useassa ulosajossa urallaan kärsinyt Latvala kertoi, että Meksikossa kukaan ei pystynyt tekiilaamaan häntä palkintopallilta. Kansainvälisen lehdistölle Latvala kommentoi sanomalla, että suomalaisen tapaan, että race was good and car was not so bad. Latvalan voiton avaimet oli se, että hän tasaisesti takoi hyviä aikoja. Voitto sai ilmeisesti Latvalan pään aivan pyörälle, koska kisan jälkeen hän vaan sanoi, että kuaka mä ole. Latvala kertoi Timo Mäkisen ollen hänen idolinsa, jota hän fajitti koko nuoren.